Heipä hei ja oikein myöhäistä ajankohtaa jokaisen. Minä olen Ave ja peli on Jokkitellisi kuuluumi. Ja tänään mennään Jokkitellisi kuuluumi läpi. Niinku suorilta istumalta. Kiitos kun liityt seuraa. Tervetuloa. Mukka. Viimeksi jättiin semmoisen tilanteen, että Pasi Posliin tarinamme protagonisti tässä sarjassa toi oman tiiminsä kirjaimellisesti tulimyrskyn keskellä. Kattokaa miten tyylikäs on, kun Kalikalla on jalusta tuossa omassa ja mitä näillä muuta onkaan. Näkyviin noita virityksiä vähän. Oksilla on kaikki mahdolliset vaimentimet ja kääntimet. Ai sillä on puukko selässä niinku hemmetti Cloud Strifeillä. Joo, maski on naamalla ja naski on maailma. Mutta Kalinalla ei ole yöllä sit päässä. No niin, mitäs meillä täällä sitten tällä sektorilla oli vastassa? Ainakin nämä tyypit. Mutta mitä muita tyyppiä? Gunner, Brute. Siellä on Red Leaderit. Niillä on niinku kaksikin leaderit. Mitenköhän tuossa käy? Mä ajattelin, että nämä on vähän niinku raidereita tuossa Falloutissa, että ne on ihmissyöjiä ja huonosti. Huonosti tuota noin. Huonosti organisoitunutta porukkaa. Ehkä ihmissyöjiä on vähän liikaa, mutta tässä ei ole oikein suojaa, mutta sitten toisaalta täällä on se tulimyrsky oikeasti menossa, että se piti kai olla, että näkyvyys on huono ja näin edespäin. Lähdetään luonnollisesti siitä liikkeelle, että kaikki pistetään piilomoodiin. Näppäällä, että meidän kuitenkin kannattaa niitä vähän tästä yrittää jonkinnäköistä väijätystä järjestää. Jos tuohon alalauteelle sitten menisi vaikka jotain näitä liveveriä ja boksia ja Hashia. Ja sitten nämä kauka metsänpakolaiset saa olla sitten täällä ylälauteella. Mihin ne mennees? Menkää siihen. Katsotaanpa näkkiäkö näistä täältä mitään. Eihän ne näe. Mutta toisaalta nämä on tullut kyllä kohti jotain. Jotenka. Eikö siinä ole suojaa? Eikö se ole niinku tietenkin just tuossa kentäraja? Nakki. Munakas. Kai ne nyt sitä ehtii hiipiä sillä aikaa. Kyllähän ne nyt. Kellä se oli se Kalinalla oli se jalusta, niin sillä pitäisi tuota. No. Joo, silleen niin se pitäisi laittaa tänne niinku korkealle makkuuasentoon, niin se on kulkkaa sieltä napsiva. Niin eläviä kuin kuolleet. Ja niinhän se tekee toki punssia aissikin, mutta ne tekevät se sitten omalla tavalla. Punssilla pitäisi saada kaksi nakkia samalla vuorolla, mutta enpä tiedä. Ne on vähän haastavassa olosuhteessa nyt varmaan, jos ne on siellä varjoissa ja kätkössä. Eihän se aina edes valita. Kali. Entä sinä? Se ei näe ketään, mutta punssi kuitenkin näkee, mutta se ei vaan niinku voi tähätä niihin. Hidden. Jostain syystä se nyt haluaa. Oho, älä lähde sinne. Demo mun kanseloin noita käskyjä. Täällä ei mitään. Cancel move. No, ehkäpä se. Mitä ice? Noniin, ice pystyy ampumaan, mutta miksei punssi pysty? No nyt se pystyy. En tiedä, mikä sillä äsken oli. Warning. Niin joo. Eikö täällä tulimyrskyssä sitten ollutkaan huono näkyvyys? Eli niillä oli vissiin vaan sitä, että ne menettää sitä energiaa ja sen semmoista.
Lasketaankohan se punssille samaksi vuoroksi, jos se ruksauttaa ensin tuo yhden ja... Kokeilu. 11 AP, mä en ole kyllä ihan varma, että... No, nuo voi olla sen verran vahvoja, että... Parempi jysket. Joo, se ei voi toista kertaa kyllä ampua samalla vuorolla. Ei se haittaa. Ei se ole niin yksi pikku expaponaari niin justis. Ja nyt kun se on hämmentynyt, niin Kalina niittää sen ennen kuin se ehtii varoittaa muut. Oppikirjan mukaista. Sikäli jos näillä mitä ikinä kirjoja olisi ollut. On ollut tänä pelejäkään lähinnä kirjoja. Tämä ahdistaa sivujen kahina. Niin, katsotaanpa mikä täällä on. Situation. Itse asiassa... Mä onks sinne pasi, jos kykenet ja vähän semmoseen niinku ranaattia sehän. Kohan siihen ne vielä seisoo hetkeks. Ei seiso. Seisoo, ei seiso. Sitä se on tässä. Kalina. Pystyisitköhän sinä tuota... Joo, sää käyttää niitä pikkusen. Noni. Ne on aivan nipussa. No ihanko totta. Sulla on molotovi, mutta toisaalta... Tämä on se 40 vahinkoa kaikkiin noin. Ja auto vielä kaupan päin. Pasilla explosive skilli kasvu. Se on kohta kovempi kuin parru siinä hommassa. Parru. Sitten kunssit ja nämä, niin eikö ne nyt saa tuota napsia sitten tuota toista työhedelmiä tältä. Pikkusen pitää vaan näköjään maltta perille asti siirtyä. Kalina, no sille ei kyllä mitään pistetäkään. Ais. Miks et sinä näjekään? Sille aini sille on se veihti. Se niinku sanoo, että se olisi kantamalla, mutta... No, elävät rupeaa uhoa vielä, kun ei mitään takkeita. Tietämä ei mukaan... Onko tällä nyt sitten näitä energiat niin vähissä vai mikä? Energy normal, morale low. Mikä se pulssin moraali on nyt hiertää? Status effects hidden. Pitäisi varmaan perehtyä siihen tarkemmin. Täällä on taas niin monia heikkoja, että niinku run and gun kiinnostaisi, kun sillä saisi monta kohetta niinku napattua kerralla, mutta ei nyt innosta. Brute of weak. Sitä tässä on pää. Kaikkea kun nyt tää niinku... Se viilivuun. Tätä voisi ampua kätöössä. Se on kaukana, mutta mitäs purskaa? Moraali vaan kasvaa ja nousee. Clean kill. Kleenex. Sitten päähän minkä pystyy. Pinkku! Siitä puheen oli. Sillä on kyynelgranaatti. Yes. Pasi toisaalta voisi heittää tuon molon. Tovin molon. Mut se ei tee niihin suorilta vahinkoina, vaan se pystyy palaamaan. Minä muistan sen kyllä nyt. Lopun elämä. Se, että... Täällä, niin kun, täällä ei oikein suojaa sitten muuta kuin jos tästä lähtee hiippailemaan. Ehkä se on viisa.
Mitä luulin, että veisti jostain syystä? Oliko live-videolla sitä niinku hyvää näppäryystä? On sillä deksikä siinä. Hide and shoot. That is my game. Joo. Niinhän se sanoo. I think I can do this. Ruikas. Saattaa osua muihinkin kuin yhteen. No. Esimilliset on edellisiä. Sitten pasi, jos voi polttaa osan niistä sillä, että siitä ottaa kuitenkin sitten sitä vahinkoa. Miksi se on yksyttynyt? Se niinku taas näytti. Mä muistan, että tällään kävi siellä pussiasemallakin. Pussy station, station of pussies. Minä voisin heittää toisenkin, mutta pitäisi jo säästää ja savaja sanoa sammakko kuin mun poikasi. Punsi. Sinä et voi tehdä mitään, sori vaan. Et se voi saa kahta samalla vuorolla, että sä tee mitään. Almost dead. Kyllä vittää lujaa teko. No jää. Punssilla ei ole asenteet, vaan pehmeä. Ei mennyt monta viikkoa, jos sen kanssa tiedä täällä saarella vasta vetetty. Tai mantereella, missä nyt ollaan. Ja moraalisenkin pörisee ylöspäin. Moraali on 2 kappaletta ja nyt 2 yksikköä. Saiskohan se punssi nyt sen omaan tehtävänsä? In the same turn. Niin, ja se on sanonut enimmillään yksikköä. Ei se nytkään näe, kun tuon toisen. Että sekin oli aika sama. Mutta en tiedä. Kyllä mä vaan ajattelen taloudellisesti ja yritän käyttää edullisempia ammuksia. No problem. Minkä se on? Ei kuulu, kun paniikoi, mutta ei kuulu. Entä se toinen? Eikö se ollut melkein kuulu? Eikö se ole very strong? Jumala, ootas mitään. Ruikaisahan sinne. Yes. Ei auta. Ei, aina ei auta. Ei se mitään. Voksi. Silloin kun oli vähän niitä edullisempia käyttöisiä asioita. Ei mä ampu kuin tätä yhtä kuitenkaan, vaikka juoksisikin. Kyllä. Ei se on sinun ykköskohe. Niin tämä tuo kuoleva. Ei se niinku seinästä tuota mättään takkaa ollenkaan. This won't hurt a bit. Tästä 9. Punssi on katteellinen, kun Foxi saa nyt tän niin yhdellä vuorolla 2 hengiltä tällä mennä. Kattokohan tuolla. Now that's what I call getting lucky. Osuu kuitenkin. Becoming undetectable. Punssi, ettei jää paha mieli. Kattokaa nyt, että se itsetunto sai niinku takaisin boosti ylöspäin. Minä olen hyödyllinen. Minä en ollenkaan turhaa painolasti. Ja ethän nää ole. Ehkä tässä on tehtävässä vähän. Oho. No, että noilla on tuommoinen ominaisuus, että ne saattaa. Interruptusta harrasta. Kuka vai? Wounded. Ai niin, nyt siinä on tuo market. Onko se, että se skrittaa automaattisesti? Until end of turn. Next hit against this unit will score a crit. Eli se oli se Pasin punaviste tähtä. Se kyllä niin kuin joutaisi asentaa noille eturivissä oleville niinku, jotka niinku voi ampua niitä ekoja laakauksia ja ne merkkaa ne viholliset ja toiset sitten voi kiväärillä kritata vaikka ne hengiltä tai toisinpäin tai miten vaan. Kuulostaa siltä, että ne kuitenkin huomattavan paljon niin tehostaa noita asioita kyllä tuolla.
taatut kritit on aika kova bonus. Toki sitten jollakin oli esimerkiksi niinku... Ei nyt ihan just ole käyttäyty. Miten on? Niin, joillakin on esimerkiksi olisiko punskulla tai jollain muulla ollut kiversi joku kiikari tai osa, mikä niinku boostaa sen critti chance. Ja varmaan Kalinan kiversi oli jotain esimerkiksi. Että sikäli semmoset ei sitten välttämättä ole niin tarpeellisia, jos on merkattu. Ja... Joo, prismascope. Large Christians bonus. Ja tämä UV-pistekin on kyllä tämmöiselle sniperille hyvä, ei siinä mitään. Mutta se oli tuo, tämä punapiste. Kolmella, 3+aimillä, mikä tulee automaattisesti, jos on se quick prismi. Eli varmaan se siitä laskee, että se automaattisesti tulisi aina sitten se market. Ja siitä taas automaattisia krittejä ja niin edespäin. Mitä vähemmän olisi sattuman varassa, niin sitä paremmalta tuntuisi. Mä oon aika varma, että nuo ammukset ei scrappaa, vaikka niitä ei ottais pois, mutta se on, tiedättekö semmonen 90-luvulta jäänyt setärefleksi? Onko teillä tämmösiä samanlaisia jäänteitä, mitä nämä vaparot vai hankaa peleissä, vaikka ei jos enää vuosikymmeniä tarvinnut? Varmaan ainakin PC-pelaajilla monilla on jotain konfiguraati. Riittäjä edelleen. Keskustellaan. Kommentit. Keskustellaan yhdessä. Haaliko ammuksia? Koska ne on erikoisia kuin niitä sitten hoksaa. No, se oli sen sektorin puolustus. Ne oli niitä hyökkäjiä, jotka oli tänne A8 kovaa vahtia menossa. Hill Station. Sielläkin on tulimyrsky menossa. Me ei ole yhtään skoutattu tätä ympäristöä, mikä sikäli ankeuttaa vähän tätä meidän matkatekoa, varsinkin kun meillä on Livewire völjyssä, jolla on se todella hyvä taskutietokone, niin se pystyy silleen vihollisia paikantaa mukavasti ja kaikki. Vain olihan meillä täällä niinku hommana vapautta ja aikomuksena näitä hospitaaleja ja mitä kaupunkia tämä on? Pantagruel, Slums. Pantagruel, Fort Noir ja Downtown. Downtown. Ja sitten oliko näille, että piti tässä sektorissa tehdä joku ylläri? Praying or refugees. Olisiko se tuossa? C11, Old Gas Station. Pitäisi käydä yölliset vieraat sieltä nappasemassa ja Pitstop Gang P9, eli tuossa mihin me ollaan menossa varmaan seuraava. Ja sitten Assault Squad, en ole ihan varma, että missä se on nyt menossa. Mut, kiinnostaisi tietenkin, että olla katsoa, middle of nowhere. Sehän kuulostaa just hyvältä meille. Varsinkin nyt, kun meillä on se toinen tiimi tulossa tuolta kovaa kyytiä mukaan tohineen ja toimintaan, niin tätäkin kehtaa niin kuin lähettää tuolta kauemmasta tästä Niemenkerältä. Aikaisemmin, kun tästä on mennyt lähetyksiä ja hyökkäysjoukkoja ihan alavarinsa ja solokenaa, niin ei ole tehnyt mieli lähteä tuonne vuorille, kun sitten viholliset vaan livahtaa tänne ja tuhoaa kaiken. Ja sitten meillä taas on lisätyötä siinä, että me mennään ja valataan kaikki takaisin ja muuta. Toinen tiimi, se on Good Eats, niin kuin Sakari sanoisi. Mikäs tämä on? Gargantua Mount. Onkohan meillä nyt sitten välttämättä mitään? Ai siellä näköjään on valmiiksi skouttausoperaatio menossa, mutta toisaalta jengi ei ole väsynyt eikä mitään. Trainingia ja skoutingia on tässä niinku kesken, niin kuin me odotettiin se hyökkäyspartio. Mutta mä luulen, että meidän ei hyövä jää. Tänne menisi 4 tuntia ja tänne vuorelle ei yhtä, koska sinne ei vaan voi mennä. Hyvä. Se tekee meidän päätöksiä tehdä. Onko tämäkin Gargantua? Ei. Niin, me ei tosiaan ole skoutattu tätä, joten me joudutaan tekemään tämän sitten niin kuin vanha-aikaisesti. Ei se mitään, että toinen tiimi joutuu tekemään sen kanssa, koska niillä ei ole Livewire. Onkohan niillä edes omaa hakkeria, mä en muista. Se taisi olla se Pero siellä, joka oli se niin hakkeri.
Joku kukaan se? Wolfi? En minä muista. Runtti? En minä muista. No, me kato, ei ole vielä tutustuttu siihen niin hyvin. Plus, että liikkuupa ne hittaasti. Kyllähän niillä pitäisi olla leadershipia ja kaikkea, niin miksi ne liikkuu niin hittaasti? Ehkä tuolla ei ollut niin hyviä polkuja tehty. Tai ehkä ne on huono. Joku täällä sektorissa taisi oli. Siellä oli jotain ensimmäisiä kamoja. Täällä ei ollut. Olihan sielläkin vaikka mitään. Hei, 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 hei. No. Joo, cancel travel. Bravo squad. Voitte mennä takaisin siihen. Okei, okay, ammuksia jostain syystä oli siunautunut sinne bunkkeriin, mutta... Charlie squad sen sijaan. Täällä vaan oottelee, että mistä tulisi taivaalta käsky Pasin kupoliin, että mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Ja tuli myrsky, se vain täällä jatkuu. Tuli myrsky ja sitten tuli myrsky. Visual range is reduced. Mutta se ei ollut semmoinen, että sumussa tai muussa, että oli grey save. Joo, meillä olisi energy. Team should take less than 50. Ei mikään mahdollista. Ai, onko mulla sitten Intelia tänne, vai miksi tuota... Näköjään. Ehkä se... Ai, sitten ehti... tutkia se, bro. Oh. No. Singon näkeminen ei herätä luottamusta. Hiikari, kivääri ja pistoa. Pitstop game. Tänä on vähän niinku sitten tämmösiä niinku eliittityyppejä, tai ainakin niillä on hienommat nimet ja kaikki. Hieno nimi, herra. Tänne vuoren taa pääsisi, mutta vuoren takkaa on huono ampua. Täältä voisi hiipiä ehkä selvustaan kiivetä. Täälläkin on suojaton vähän niin ja näin. Täältä niin rakennus tarjoaa aina parhaan suojan tietenkin, mutta senkin läpi ja yli ja ohi on toisinaan haastava ampua. Katolle pääsee, katolla makkaaminen on ollut klassinen taktiikka 90-luvun lopulla. Se aina toimii. Mutta. Mieluiten tuo heinikko voisi olla semmoinen, mikä kiinnostaa. Ja sitten tässä lähellä olisi nämä kivekset, niin epäilenpä, että tuota laittaisin ne jakkaantuu sillä tavalla, että lähiporukka menee sinne kiville ja... No niin, sittenhän sytyttelee vielä soittuja, että varmasti nähdään, me tästä työmättä sinne. Sitten nämä parempi näköiset ja paremman näköiset menevät kauan. Tänne lisää heinikkoa, mahtavaa. Hide and shoot. Lemmen. Tässä on siihen. This is always the best way to do things. Joo. Yes. Pasi, sillä on tämmönen hauska loukku tuossa kiveen voisi. You want me to hide? I completely brought the wrong outfit. Boksi, siinä on vähän hankala ottaa sillä, että mihin voi mennä. Pasin taatti, että jos se laittaa, niin sinun matalasuojat, se voi ampua yli siitä tuohon suuntaan, mutta se on aika rajattu. Rajattu alonne sektori se. Pasi itse toisaalta, jos olisi tuolla takana, niin sieltähän se kyllä syyttää sitä murkulaa. Vaivatta ja helposti. Toisaalta jonkun pitäisi kokata tämän sivusta ja mä epäilen, että se on muutenkin aiskyllä. No, musta kukaan näistä on paras hiipi. Agility 90 on kyllä kovaa. Eikä se ollut se, niin kuin, joo, Foxilla on sama. Eli käytännössä ne on yhtä stealtä ja molemmat. Foxilla taitaa vaan ehkä olla jotain traitteja, mitkä auttaa siihen. Siis ei mulla kyllä välttämättä mitään syytä olla laittanut tuolta kaikkia tuon. Koska tuo on niin paljon parempi paikka tuohon. Niin ei kaikkia näistä tyypeistä, mutta kaikkia näistä sniperista. Plus, että täällähän on ihan oikea seinäkin. Ihan oikea seinä se on. Seinäkö on ollut käynyt jo kaikki. Ja minun ystäväni. Niinhän nimeä kuuli ja kalkeri. Oikein painotti vielä toisella kertaa. As silent as the spirit. Joo, mä en. Täällä jotta pikku kiviä, minkä takana ne on. Nimittäin, että tuo ei kyllä tuosta näy tänne. Se on niin sokia sikiä, että silleen mitään haju. Mut. Mikäs se Voxin tilanne?
Onko se tietysti huomannut tuonne heinikko? Se on niissä teiltä kertonut. Se voi hyvinkin lähelle vielä sitä päästä huomaamatta. Ja se sanoo, että se toi väärä asuu, mutta sitten sillä kuitenkin on metro Austialas. Ei sillä, että metro on välttämättä ehkä tälle ihan savaaniolosuhteeseen se paras väriskeema, mutta... Sä tää jonkinnäköistä maastokuvia. Hide and shoot, that is my game. Raapas. No ketään minä sitten syytä, se on mut ohi. Korvasta läpi. Eihän se auta, taking cover. Nyt jollakin oli joku, millä pystyi rikkoa sitä coveria. Mä muistin, jollakin oli semmonen niinku perkki tai rikospuu. Sen se auttaa muistaa. 2 tyypille posi voi heti halavalla moloon. Ne on edullisia tavaroita muutenkin. Toki jos sen kuolee, niin eihän se sitten mitään. Mut. Ne ei oo vielä kuolleet. Sen lisäksi tuo tuli valaa sekin vasta. Tai sitten ei. Kyllä ne on valossa, mutta fasille se on silti liikaa. Fasi. Älä on aina niin mysiini. Live wire. I think I can do this. Niinkö epäilet? Purskautuppa sitten hanskollista. Jos koiville pitää. Ettei se pääse juoksemaan. Raahautuu tulessa. On täällä näitä ampujia onneksi vielä. Voksi esimerkiksi. Täysin iskemättä. Kannattaiskohan se ottaa. Nyt se on kyllä just tässä heton kantamalla. Meni sillä on fansori ja voivat ja kaikki tään. Kappu vähän. Koskopi kaliberi ja ammu sitä munajalaka. Munajalaka. Supersot. En kyllä muista mitään se tästä. Jos vaan ammu sitä jalakkoa. Ihan vaan, että se raapasee sen verran, että se hiasta. Ja sitten mä ammu sitä toista kanssa. Miten makkaako se siellä maassa? Onkohan nyt ihan oikein hetki? Noniin, sielläpähän makkaat, kun et pääse liikkeelle. Sitten... Väijy tiimi. Wounded. No, voihan se olla, että nämä saa sen hengiltä, niin... Kaikki huoli on ollut turha. Kyllä. Hyvä katsoa, kun toiset ensin pehmittää. Entä tämä? Severely wounded. Yrittäköhän raapas. On musta, että no niin, no se pallaa hengiltä kuitenkin omia aikoja. Mä en tarvi häntä ruveta häiritämään eriksi. Asia ei kuitenkaan enää piilossa. Jostain syystä. Toisin kuin punssi. Eikö ei ihan edes. Punssi voi vahtia niinku kaikki, jotka kehtää jostain tästä poikittain. Kalinka. Sillä ei enää pointsi. No. Tällä me mennään ja lähdetään. Sinne se vaipu. Liekehtivään merre. Tämä kuulkaa tuli myös. Aina mä toiset ei edes niinku... Hoksannut mitään. Minä näette varmahan se on, että ne tulee sieltä kimppuun, mutta eipä se tietää, niillä on niin huono näkyvyys, että en edes nähnyt, kun kaverit tipahtuivat. Mutta kyllä ne kohta ne hoksaa varmaan. Ja sen, että puoli leiriä on tulessa. Mutta kaipa se tuolla tuli myrsky aavikolla, niin ei niitä hätkähytä, että paikat on tulessa. Nyt se on sieltä hetkinen. Oliko tämä äsken tulessa tämä meidän leiri? Toinen on vaan it's fine, niinku sitä it's fine meemistä. Ei ihan just.
No. Eikö se syttynyt palaamaan? Tulee kestävä uppoko. Asbestihousut jalassa, että tuolla partio. Mikä porukka tämä on? Punksi. Sehän on kyllä niin kuin näissä. Se pitäisi nähdä, mutta se ei näe. Mut tuota... Sehän... Pietää ja vaan, että... Kälinkä. Samahan mun poikittaa vähän se. Oli hepokapti maantiellä poikittaa ja niitäkin liveyvät. Uninjured on tämä grenadieri tää. Veveri pystys nappasee sitä kätteen, mutta auttaako se hirveästi? En tiedä. Onneksi se oli kriittinen osuma. Siihenkö se nyt kuolisi? Sai sydänkohtauksen. No. Aina kannattaa yrittää sanoa Pulkkisen Jormakin kerran. I want all the positions. Noni. Siitä ja aisi. Sähän se voit siinä kanssa luurata kertaa muukin. Livee vireille omaa, ihan omaa sektoria tästä etupihältä. Ja Voxi varmistaa samaan ravun. Noi, yrittäkääpä siitä tulla. Tulkeehan niin patko se tulppa! Ja Fox. Fox. No mitä livee vire? Out of sight range. Sitä tuli myös, kun sä kyllä. Saatko kipinä ja siliin? Kivinä silin. Nyt sit tukkää muun. Got a clear shot here. Ei kovin hyvä. Ei kovin hyvä laukkaus, Peissi. Siis tää on vähän ammuksia tässä sun. No. Pitäisikö nämä yhdet eteen mitään? Ihme säkkiä, kumma kekkeruusi porukka. No, eipä se hattu. Meitähän se vain auttaa. No sitten herrat. Kiitos kun liitetty tänään jälleen Pasi Posliina ja tiimi seuraa. Hirviästi ei ollut jännitystä eikä tapahtumia, voitsi aina hänetä jonkun verran. Se, jos taistelua on, jos laakaksi ammutaan, niin on siinä oma jännityksessä. Mutta tämä viimeistelytyö myö jätetään huomiselle ja korjataan työhedelmät ja jatketaan kohti pohjoista. Ja samaan aikaan meidän B-tiimi luultavasti saavuttaa, ei varmaan saavuta mitään. Katsotaan, jos sinun katsoit, jätä kommentti tykkää videosta. Mikä tärkeintä, me nähdään ensi kerralla huomenna. Tai tänne, jos katsotaan tosi jakso putkeen. Hyvää yötä.